Tää on vähän erilainen video, koska mä lupasin viime kerralla, kun mä saadaan 3 laikkia, mä teen poliisi noita taka-ajovideoita. Tää kuuluu samaan sarjaan kuin ne törmäystestivideot. Mutta tällä kertaa me testataan poliiseja ja rikollisautoa. Ja tällä kertaa meillä on joku Hiroki. Mutta me sanotaan nyt tällä kertaa, että tää on Bugatti, koska tää on tosi lähellä Bugattia. Sitä uutta mallia, mikä on tullut ulos. Sitten meillä on Kenda Maria poliisi, joka on huomattavasti huonompi tätä Bugattia tai toista Hirokia verrattuna. Ja me aiotaan johdata sitä, kunnes me tuhotaan toi auto, joka on meidän oikealla puolella. Eli vaihdetaan tää randomille. Ostaan toi jarru. Okei, vähän toimintaa. Saatiin se kiinni.